Se oli hyvä, kun se oli yksi rakennus. Joku pelkkari tyttö. Ja se sinne katteli niitä huokaa. Ja sanoi tuo se tyttö. Niin, se oli sen kaveri. Joo, mä tiedän sen. Onko nyt se? Niin, se sanoi se tyttö. Sanoi, ei ole täydellistä koiraa. Minä sanoin, että no eikö täällä vaarattu Euroopan kuulisi. Niin sanoi, että kyllä on. Minä olen arvostellut monia havaintoja, jotka ovat täysin täydellisiä. Ei mitään puutteita, että kyllä on. Mutta sekin tuli selväksi, että niitä on. Ja mitä sinä muistat, mitä täällä on? Sen mä kuulin läskin ja sitten... No entä muista kohdasta? Entä muista kohdasta? No se pentu, se oli se ensimmäinen pentu, niin se oli tavattu sen takia, niin kuin mä itsekin tiedän, että ei saa kauheasti. Se on aivan niin. Sanoiko sitten se hylkäävä? Ai Kyllä se sanoo. Ja sitten mitähän sillä oli? No sitten se sanoi sitä ringasta. Eikö tästä maksasta? Tyypillinen koira, joka seisoo ja sanoo, että paremmalta kuin lähtee liikkeelle, niin sitten että se ihmettelee, että se antaa ei. No varmaan sääli. Niin, koska niiden arvosteiden perusteella. Mitä sanotaan, mitä liikkeelle, mitä sanoo? Se sanotaan aivan siis liikkeet on ihan... Eikä askeltukin minut. Joo, jäykkä ja aivan semmoinen teknikko ja mitä kaikkea etuliikkeet on. Se on muuten jokin Entä niistä muita naapurista? Eikö ne ensin ollut? aika paljon se ylittää sillä lailla, että sillähän on puutteita, mutta niin kuin tässä aikaisemminkin on joitakin koiria ollut, niin niiden puutteiden takia kumminkin niin tämä hermot pysyy plussan puolella, että se pystyy pitämään itsensä koossa, vaikka sillä on paljon semmoisia olotiloja, jossa se ei oikein kykene tai tiedä miten toimii. Ja se luo siitä johtuen vielä enemmän paineita sille. Ja se kyllä kumminkin pystyy menemään testi läpi ja katsottiin kumminkin, että hermot on +1, että se olisi luhistunut ja latistunut kokonaan, jos se ei olisi. Koska sen toimintakyky, rohkeus, se on pieni, -1. Se saisi olla rohkeampi uusiin asioihin tutustuessa ja reippaamasti mennä. Terävyys, se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, puolustushalua +1 pieni. Sillä saisi olla huomattavasti enempi rohkeuden lisäksi taisteluhalua. Taistella sitä uhkaa vastaan ja päästä niin syvemmälle tutustumaan. Se hoksaisi sitten niin paremmin, että eihän tässä ollutkaan mitään. Temperamentti. Yleisvaikuteltaan tämä on tämmöinen suht rauhallinen, mutta sitten kun se joutuu paineen alle, niin siellä mielen vilkkaus. Se alkaa rekisteröimään ympäristöstä erilaisia tekijöitä ja alkaa itse menemään siihen kierteeseen, että se hakee jotakin oletettua uhkaa. Että se menee erittäin vilkkaaksi. Mieli on vilkkaampi. Ja mitä kovemmin paineet alle tulee, niin sitä vilkkaammaksi se menee. Mutta sen kovuus, se on hieman pehmeä vaan, että se ei ole pehmeä. Se unohtaa suhteellisen, että sillä on kyky unohtaa tämän testin aikana. Jos se olisi pehmeä, niin se olisi alkanut vaipumaan vielä syvempään ahdinkoon. Ja se on varmasti hyvä asia. Siinä, että vaikka sattuu negatiivisia kokemuksia, niin se kykenee unohtaa, mutta taas muistaa, kun siinä on hieman pehmeitä, niin se on koulutettavuudeltaan hyvä. Että sitä ei tarvitse liikaa rankasti
niin kieltää tai komentaa sitten negatiivisesta väärästä tekemisestä. Luoksepäästävyys, siinä on aavistuspidättyväisyyttä, joka nimenomaan sitten palaantumisessa aiheuttaa sille niin lisää ongelmia. Että kyllä on lähtökohtaisesti hieman pidättyväisyyttä, niin se lisää sitten tutustumisrohkeuden puute ja taisteluhaluttomuus lisättynä siihen, niin se vie vaan kauemmin aikaa asioiden tutustumisessa. Laukaus on kokematon, siinä oli pientä reaktiota laukaus, mutta mitään ongelmaa sinänsä, että käyttäytyy vähän niin kuin laukaisun kokematon. Tässä tuli 90 pluspistettä, miinuspisteitä 25, loppupisteet 65 ja hylätty. Se on sen takia justiinsa, että tuo pisteet ei ihan riittänyt. Ja mähän saa uusia sitten, mikä 6 kuukautta aikaisintaan sen saa uusia, että sillä on ihan hyvät mahdollisuudet tietenkin, jos se tästä lähtee vielä kehittymään. Mutta on hänellä ikää kyllä tietenkin. Niin 7, jos haluat uusia, niin 7 se ei saa olla vielä täyttänyt. Mutta tietenkään niin. Välttämättä se 6 kuukautta ei kannata heti tuoda, vaan antaa mennä vaikka vuosi, koska sillä oli mitä 4 vuotta, koska nyt oli ikää, niin antaa mennä reilusti sinne 5 vuoteen, jopa lähemmäs sitä 6 vuotta, jos haluat uusia, niin se on ehkä kaikista järkevintä. Kokemuksia on ehkä tullut silloin lisää ja niin edelleen. Se on kumminkin niin sellainen pisteet, että voisi niin leikkityttää ja taisteluhalua kehittää ja kaikkia tämmöisiä, niin se saattaisi niin siitä piristyä, koska sillä kumminkin niin tämä hermot ja kovuus niin on semmoisella mallilla, että se kykenee niin edenemään. Että vähän niin tsemppiä sille koiralle ja taisteluhalua lisää kehitellä, niin se saattaa saada sen 10 pistettä lisää. Hyvä. No niin, Kiitoksia. Hyvä, kiitos.